Ei kun nää semmonen asia mulla oli, että mäkin oon aikamoinen tollanen niinku hulinaristi. Elikkä tulee ruuan kanssa pelattua vähän niinku joka päivä, tähän kuolis nälkään. No niin, asiaan. Nimittäin tiedättekö mikä on paras elintarvike maailmassa? Se on nimittäin suomalainen kyrsä. Perikulle se sopii joka lähtöön. Kalakeittoon, aamupuuroon, jogurtin kanssa ja erittäin kompaktin kokoinen. Tää menee vaikka kato povariin, niin sitä voi napsia tuosta pientä huikopalaa, vaikka kaupungin autossa kukaan ei huomaa. Tiedättekö mitä nää nykyajan karpaasit on keksinyt? Makkaraluokitukse! A- ja B-luokan makkara. Ja päinvastoin taas kerran. Nimittäin A-luokan makkarasta, sieltähän löytyy kaikennäköistä ruustoa ja jännettä ja napsahtaa todella ikävästi takahampaaseen. Mutta B-luokan makkara, täysin tasalaatusta. Niin kuin nyt tääkin sininen, tiedätte kyllä ei saa mainostaa, mutta nimittäin ei kökkö. Mä annan 100 kun Hannu karpaas löytyy mitä. Se on samettia seis. Niin, ja paketointi. Jumalan kautta meinaan, kun suomalainen paketointi, niin siinä täytyy olla vähintään peltisakset tai rälläkkä, että tän saa auki. Mä huonoilla hampailla ei näitä niin kuin revi. Niin, entä sitten jos mä lähden retkeen?